Vittu se nyt mistään 30 lähi keuliin. Noniin. Sillä on liikaa kovat toive, kun se ajaa ensin mittari 40 näyttää ja sitten aletaan tyykää. Pitää lähteä ihan alhaalta. Joo, ja sitten toi tarvii keulia sellainen pystyyn. Vittu toi on tyhmän näköistä. Niin näytäisikö palaa? En mä siis yhtään. Siinä näet miltä näytät. Hei. Siinä näytät miltä näytät. No ei se mitään. Ei se väärin oo. Ei niin. Ja luultavasti mä näytän vielä tyhmemmältä kun mä oon isompi. Mä kokeilen rentoskahtelu. Ei täällä voi keulia. Lähet, älä aja niin lujaa, jättä kun parikymmentää sitten. Voimaa on, että kyllä se nyt Joo, mut kun sitä tottuu vaan siihen. Se on niin mahdoton annostella sitä, kun sitä tulee variaattorista. No sehän just on. Rupeaa vähän niinku valttaa. Se tulee kysyä jotain, että tiedättekö missä on. Tiedättekö missä se neppäjummi kerran? Se on tuossa se oli auto. Ihanaa! Mä en kestä! Aikaisemmin kun tuolla vetelisi, niin kyllä se vetää tuon siivuun ihan tosta noin, tiedätkö? Kun tottuu tuohon tuo variaattori niin outo, tiedätkö? Niin joo. Verrattuna tommoseen niinku normi tekoon. Joku tulee hyväksi soispaikalle. Joo.